ei, mutta jos ne ei soita Boom Blaster Ruinia, niin mä käyn lyömässä jotain. Ei ne soita. Ne ei soita sitä melkein ikinä. Mikä on sääli. Sitten mä lyön kaikki. Se on oikeesti huikee. Ja tiedätkö mikä on parasta? No. Että se soi mulla nyt just korvassa. Minä tiedän, jos tulee Vertigo of Blissiltä joku biisi, niin minä sitten tiedän. Ei. Mitäs toi? Millä se on se There's No Such Thing As... A Jackie Snake. Sekin on Infinity Land. Se on... Siis sillä levyllä on ihan hirveästi kaikki random biisi. Sitten kertoo, että... Arri on ihan mukana. Hyviä. Puoli neljä. Niin. Toimii. 15.31. No älä on niuho. No, voisko mä nostaa? Miehet pitää, eikö naiset pitää miehistä huolta? Täällä tullaan nyt. Se oli suunnitelma. Pari minuuttia ennen sälläs. Had enough. You burn that bridge up on the boiling hot. Control. Ineessä. Nyt ollaan Ineessä. Nyt ollaan niin Ineessä. Eturivi. Joo, mä nyt vielä kerran mun siilet. Nyt säkin rupeat in. Inspiration on.